sieltä rima tippui, mutta ei mitään. Otat sitä palkinnon meriltä ja kiitoksia kilpailusta. Voit siirtyä tsemppaamaan. Anni ajo fotet priiliäs. Hanna tsemppane, Andra Kellane. Kääre Altsoa. Siellä myöskin palkinto. Kiitoksia. Okei. Okay. Joo, sitten jatketaan sen futsetta vielä. Oi, siinä meni polvet, hän tee vaan jo neena. Hän rumpaine hankkeena ja neessä, aina huone. Puh polvet, saamme häntä priis. On niin, yhtä on tee. Joo, jännäks tänne? Tää on yleensä se korkeus, kun iskät tulee mukaan. Joo, tää voi aloittaa. Joo. Pappana komea. Meeni nenä, höyt. Joo. Hyvä. Tänne lyppää, rauttakaa rauhassa vaan, ei oo kiire. Ja muistakaa yksi kerrallaan, komiho, en oo kongen. Hei, tää tuli hyvä vinkki kaikille, jolla on huppari tällä hetkellä matkassa mukana. Huppu on semmonen, joka helposti tippuu. Nyt ei oo kiirettä, sä ottaa ihan kaiken aikansa ja pohtii hyvää taktiikkaa, jes. Ei siitä oo käsikiaan. Tää ei ken tiido, ei ken styyl. Se oli, polvi oli näin lähellä. Ensi kerralla sitten muista moroa. Polvi oli minun näistä rakkeista. Oi, ja sinne meni kädet maahan. Haikka palkinto. Joo. Siellä aletaan jo taktikoimaan. Hyvä. Lähti se taas kiinni. Joo. Noin, hienoja, hienoja pyynoja. Hyvä. Oi, Rippa Solle. Siellä rima tippuu, ei haittaa. Näin, palkinto sieltä ja aplodeja sinne. Oi, ja viimehen. Ja sinne tipahtui rima, ei haittaa. Okei. Okay. Oho, siellä oli. Rima lähti mukaan, ei haittaa sieltä palkintoa. Se oli jo aika matala. Hyvä. Seuraava. Mistä? Täällä on hyvä täällä oma valmentaja matkassa. Joo. Vähän vielä. Ehkä personal trainer meessä. Bra. Bra tips. Olli! Odei bravo, pesa tsemppa, herra tiiden. Just näin, se on noin kaveri miäsi, kun kallistaa. Se on normaalisti, se on vaan enemmän höyt. Hyvä, näyttää hyvä. Oi, sinne meni. Tää, kun sä oot sinne, niin hyvää.
Hyvä, hienosti suoritettu. Ai sinne meni polvet, sä vai niin hieman koko. Hoho, haluta kaikua suuret aplodit. Jättäis pyydäksi voittajaa, mutta katsotaan miten tässä käy. Hyvä tyyli on kyllä. Tää on kyllä vaikee. Ootte jo voittanut joka tapauksessa. Näin jo, me ei olla ikinä nähty täällä laivalla ketään, joka ei pystyneet valitettaa. Joo, ei tarvi yrittää, jos sä haluat. Meitä tuonne meri viereen seisomaan. Tuonne näin. Saat jo voittaa ja voit hypätä yli. Noin. Noin, onko se kokeilla vielä? Pääsemme sieltä. Se on aika matala. Limpomestari. Siihen ajoit puu limpomestari. Ja vieläkin tulee kuulkaa lisää palkintoja. Tämä ei loppunut tähän. Täältä vielä jäätelökupongi saa käydä hakemassa jätskit ja laittaa sun makas. Olkaa!